Kun Sir Lancel Lannister kertoi kuningattarelle, että taistelu oli hävitty, tämä käänteli tyhjää pikaria käsissään ja sanoi, kerro se veljelleni, Sir. Cersein ääni oli etäinen, ikään kuin uutinen ei olisi juurikaan kiinnostanut häntä. Veljeni on todennäköisesti kuollut. Sir Lancelin asetakki oli läpimärkä hänen kainalostaan vuotavasta verestä. Kun hän oli saapunut saliin, näky oli saanut osan vieraista kirkumaan. Hän oli luulaksemme laivasillalla sen hajotessa. Ser Mandon on luultavasti myös mennyttä, eikä kukaan löydä hurttaa mistään. Jumalat olkoon kirjoitut, Cersei, miksi käskit noutaa Joffreyn takaisin linnaan. 100 kultaviitat heittävät keihänsä maahan ja juoksevat pakoon. Kun he näkivät kuninkaan lähtevän, he menettivät rohkeutensa täysin. Koko mustavirta on täynnään hylkyjä, tulta ja ruumiita, mutta olisimme pystyneet pitämään puolemme, jos... Osniin mustapata työntyi Lancelin ohi. Teidän armonne, taisteluita käydään nyt joen kummallakin puolella. Voi olla, että jotkut Stannisin vasalleista taistelevat toisiaan vastaan. Kukaan ei ole varma. Tilanne on hämmentävä. Hurtta on lähtenyt, kukaan ei tiedä minne, ja Sir Balon on vetäytynyt takaisin kaupunkiin. Muurin murtaja on jälleen kuninkaanportin kimpussa, ja Sir Lancel on oikeassa. Miehenne pakenevat muurilta ja tappavat omia upseereitaan. Rautaportilla ja Jumalten portilla on rahvasta, joka taistelee päästäkseen ulos, ja kirpun perä on yhtä juopunutta mellakkaa. Hyvät jumalat, Sansa ajatteli. Se tapahtuu. Joffrey on mennyttä. Ja niin olen minäkin. Hän etsiskeli katsellaan Sir Iliniä, mutta kuninkaan oikeudenjakajaa ei näkynyt. Voin kuitenkin tuntea hänen läsnäolonsa. Hän on lähellä, en pääse häneltä karkuun. Hän vie pääni. Kuningatar kääntyi Osnin Osfrid-veljen puoleen oudon rauhallisena. Nostakaa laskusilta ja teletkeä ovet. Kukaan ei saavu eikä poistu Maekodin turvapaikasta ilman minun lupaani. Entä ne naiset, jotka menivät rukoilemaan? He päättivät poistua suojeluksestani. Antaa heidän rukoilla. Ehkä jumalat puolustavat heitä. Missä poikani on? Linnan portin vartijan tuvalla. Hän halusi komentaa jalkajousiampujia. Portin ulkopuolella ulvoa väkijoukko. Puolet heistä kultaviittoja, jotka seurasivat poikaanne lähtiessämme mutaportilta. Tuo hänet Maekodin sisäpuolelle heti. Ei! Lancel oli niin vihainen, että unohti pitää äänensä hiljaisena. Päät kääntyivät heitä kohti hänen huutaessaan. Saamme kokea mutaportin toisinnon. Antaa hänen olla siellä, missä hän on. Hän on kuningas. Hän on minun poikani. Cersei Lannister nousi seisomaan. Sinäkin väität olevasi Lannister, serkku. Todista se. Osfrid, miksi sinä siinä seisot? Heti tarkoittaa tänään. Osfrid mustapata kiiruhti salista molemmat veljensä kannoillaan. Monet vierasta kiiruhtivat myös ulos. Jotkut naisista itkivät. Jotkut rukoilivat. Osa vain jäi pöytiensä ääreen ja huusi viiniä. Cersei, Ser Lancel anoi, jos menetämme linnan, Joffrey tapetaan joka tapauksessa, tiedätte sen. Antaa hänen jäädä paikoilleen, pidän hänet lähelläni, lupaan. Pois tieltäni, Cersei läimäytti kämmenensä suoraan nuorukaisen haavaan. Sir Lancel huusi kivusta ja oli pyörättyä kuningattaren pyyhältäessä huoneesta. Cersei ei suonut Sansalle silmäystykään. Hän on unohtanut minut. Sir Ilyn tappaa minut, eikä hän edes ajattele asiaa. Voi jumalat, vanha nainen vaikeroi. Me olemme hukassa, taistelu on hävitty, ja kuningatar pakenee. Monet lapsista itkivät. He haistavat pelon, Sansa huomasi olemansa korokkeella yksin. Pitäisikö hänen jäädä sinne vai juosta kuningattaren perään ja rukoilla henkensä puolesta? Hän ei tiennyt miksi nousi seisomaan, mutta niin hän teki. Älkää pelätkö.
hän sanoi kovaan ääneen. Kuningatar on nostanut laskusillan. Tämä on kaupungin turvallisin paikka. Paksut muurit, vallihauta, piikit. Mitä on tapahtunut, tivasi nainen, jonka Sansa jotenkuten tunsi, erään vähempiarvoisen lordin vaimo. Mitä Osni kertoi kuningattarelle? Onko kuningas loukkaantunut? Onko kaupunki kukistunut? Kertokaa meille, joku toinen huusi. Eräs nainen kysyi isästään, toinen pojastaan. Sansa kohotti kätensä hiljaisuuden merkiksi. Joffrey on palannut linnaan. Hän ei ole loukkaantunut. Taistelu on yhä käynnissä. Siinä kaikki, mitä tiedän. He taistelevat urheasti. Kuningatar palaa pian. Viimeinen oli vale, mutta hänen täytyy rauhoittaa väkeä. Hän huomasi narrien seisoman parven alla. Kuupoika, naurata meitä. Kuupoika teki kärrynpyörän ja hyppäsi pöydälle. Hän tarttui 4 viinipikariin ja alkoi jongleerata niillä. Aina vähän päästä joku niistä putosi iskien häntä päähän. Salissa kaikui jokunen hermostunut nauru. Sansa meni Sir Lancelin luokse ja polvistui hänen viereensä. Nuorukaisen haava oli alkanut vuotaa uudelleen kohdasta, johon kuningatar oli häntä lyönyt. Hulluutta, Lancel henkäisi. Jumalat, Peikko oli oikeassa. Auttakaa häntä, Sansa käski 2 palvelusmiehistä. Toinen vain katsoi ja pakeni paikalta pulloineen kaikkineen. Muutkin palvelijat olivat poistumassa salista, mutta Sansa ei voinut sille mitään. Yhdessä Sansa ja palvelija saivat haavoittuneen ritarin jälleen jaloilleen. Vie hänet mestari Frenkenin luo. Lancel oli yksi niistä, mutta Sansa ei kuitenkaan toivonut hänen kuolemaa. Minä olen pehmeä, heikko ja tyhmä, aivan kuten Joffrey sanoo. Minun pitäisi tappaa hänet, eikä auttaa häntä. Soihdut olivat alkaneet hiipua ja 1 tai 2 niistä oli jo sammunut. Kukaan ei vaivautunut vaihtamaan niitä. Cersei ei palannut. Sir Dontos kiipesi korokkeelle sillä välin, kun kaikki silmät olivat kohdistuneena toiseen narriin. Mene takaisin makukamariisi, suloinen Shongolini, hän kuiskasi. Lukitse itsesi sisään, olet siellä paremmassa turvassa. Tulen noutamaan sinua, kun taistelu on ohi. Joku kyllä tulee noutamaan minua, Sansa ajatteli. Mutta oletko se sinä vai Sir Ilyn? Hetken hän ajatteli rukoilevansa, että Dontos puolustaisi häntä. Tämä oli myös ollut ritari, oppinut miekan käyttäjä ja vannonut puolustavansa heikkoja. Ei. Hänellä ei ole tarvittavaa rohkeutta eikä taitoa. Tapattaisin vain hänetkin. Hän tarvitsi kaikki voimansa kävelläkseen hitaasti kuningattaren juhlasalista, sillä hän halusi niin kovasti juosta. Päästyen portaille hän juoksi ylös ja ympäri, kunnes oli hengästynyt ja pyörällä päästään. Yksi vartijoista törmäsi hänen portaissa. Jalokivikoristeinen viinipikari ja 2 hopeisia kynttilänjalkoja tipahti miehen karminin punaisesta viitasta, johon tämä oli ne kietonut, ja kolisi alas portaita. Vartija kiiruhti niiden perään kiinnittämättä Sansan laikaan huomiota päätettyään, ettei tämä yrittänyt viedä hänen saalistaan. Sansan makukamari oli sysipimeä. Sansa salpasi oven ja haparoi pimeän halki ikkunalle. Kun hän repi verhot auki, hänen henkensä salpautui. Eteläinen taivas pyörteli ja hehkui alati muuntuvissa väreissä, täynnä alhaalla palavien roihujen heijastuksia. Turmiolliset vihreät virtaukset hyökyivät pilven kumpujen yli, ja oranssit valoleikät levisivät taivaan poikki. Tavallisten liekkien punaiset ja keltaiset sävyt sotivat elovalkean jaden ja smaragdin vihreitä vastaan. Jokainen väri leimahti ja hiipui vuorollaan ja synnytti joukottaen lyhytikäisiä varjoja,
jotka kuolivat hetkistä myöhemmin. Vihreä sadastus väistyi silmänräpäyksessä oranssin iltahämärän tieltä. Itse ilma haisi palaneelta. Samalla tavalla kuin soppakattila, jos sellaisen jätti liian pitkäksi aikaa tulelle, ja kaikki keitto kiehui pois. Ilmassa jälehti kipinöitä kuin tulikärpäs parviin. Sansa perääntyi ikkunasta vetäytyen kohti vuoteensa turvaa. Minä menen nukkumaan, hän sanoi itselleen. Ja kun herään, on uusi päivä, ja taivas on jälleen sininen. Taistelut ovat ohi, ja joku kertoo minulle, elänkö vai kuolenko. Lady, hän uikutti hiljaa ja mietti, tapaisiko kuoltuaan jälleen sutensa. Sitten jokin liikahti hänen takanaan, ja pimeästä ojentui käsi, joka tarttui häntä ranteesta. Sansa aukaisi suunsa kirkaistakseen, mutta toinen käsi painautui hänen kasvoilleen, tukehduttaen hänen huutonsa. Miehen sormet olivat kovat ja känsäiset, ja tahmeat verestä. Pikkulintu. Tiesin, että tulisit. Ääni oli juopunutta kähinää. Ulkova pyörivä järenvärinen valopeitsi sylkipäin tähtiä, täyttäen huoneen vihreällä hehkulla. Sansa näki miehen pienen hetken ajan, kokonaan mustan ja vihreän sävyissä. Tämän kasvoilla oleva veri oli tummaa kuin terva, ja silmät hehkuivat äkillisessä hohteessa kuin koiralla. Sitten valo hiipui, ja mies näkyi enää tummana hahmona, likaisen valkoisessa viitassa. Jos huudat, tapaan sinut. Parasta uskoa se. Mies otti kätensä Sansan suulta. Sansan hengitys kulki katkonaisesti. Hurtalla oli viinipullo hänen yöpöydällään. Mies otti siitä pitkän kulauksen. Etkö halua kysyä, kuka voittaa taistelun, pikkulintu? Kuka? Sansa sanoi liian peloissaan uhmatakseen miestä. Hurtta nauroi. Tiedän vain, kuka hävisi. Minä. En ole ikinä nähnyt häntä noin pahasti juovuksissa. Hän nukkui vuoteessani. Mitä hän täältä haluaa? Mitä sinä olet hävinnyt? Kaiken. Hurtan kasvojen palannut puolisko oli hyytyneen verenpeitossa. Se kirottu kääpiö. Minun olisi pitänyt tappaa hänet vuosia sitten. Hänen sanotaan olevan kuollut. Kuollut? Ei. Hitto viek. En halua, että hän on kuollut. Mies viskasi tyhjän pullon sivuun. Haluan hänet palaavan. Jos jumalat ovat hyvät, he polttavat hänet. Mutta en ole sitä näkemässä. Minä lähden. Lähdet? Sansa yritti kiemurella itsensä vapaaksi, mutta miehen ote oli rautainen. Pikkulintu toistaa kaiken kuulemansa. Lähden, kyllä vain. Minne sinä menet? Pois täältä. Pois tulien luote. Ulos rautaportista, luulisin. Johonkin pohjoiseen, mihin tahansa. Et sinä pääse ulos, Sansa sanoi. Kuningatar on antanut sulkea Mäekorin turvapaikana, ja myös kaupungin portit ovat suljetut. Eivät minulle. Minulla on valkoinen viitta. Ja minulla on tämä. Mies taputti miekkansa pontta. Se mies, joka yrittää pysäyttää minut, on kuollut mies. Ellei hän sitten satu olemaan liekeissä. Hurtta nauroi katkerasti. Miksi tulit tänne? Sinä lupasit minulle laulun, pikkulintu. Oletko unohtanut? Sansa ei tiennyt, mitä mies tarkoitti. Ei hän voisi laulaa miehelle tässä ja nyt. Tulen kieppuessa taivaalla ja miesten kuolessa sadoittain ja tuhansittain. En pysty, Sansa sanoi. Päästä irti. Sinä pelotat minua. Sinua pelottaa kaikki. Katso minuun. Katso minuun. Veri peitti näkyvistä Hurtan pahimmat arvet, mutta hänen silmänsä olivat valkoiset ja kammottavat. Miehen suun palannutta kulmaa nyki. Sansa haistoi hänet. Hien ja happaman viinin
ja vanhan oksennuksen hajun, ja kaiken sen yli löyhkäsi veri, veri, veri. Voisin pitää sinut turvassa, mies kähisi. He kaikki pelkäävät minua. Kukaan ei satuttaisi sinua enää, tai tappaisin heidät. Hurtta kiskasi Sansan lähemmäksi itseään. Ja hetken Sansa kuvitteli miehen aikovan suudella häntä. Mies oli liian vahva, että hänelle olisi voinut panna hanttiin. Sansa sulki silmänsä toivoen kaiken olevan ohi, mutta mitään ei tapahtunut. Et edelleenkään pysty katsomaan vai? Hän kuuli Hurtan sanovan. Tämä kiskasi hänet rajusti käsivarresta ympäri ja sysäsi hänet vuoteelle. Sanoitte, että saan kuulla sen laulun Florianista ja Jonkilista. Miehellä oli tikari esille ja tämä piteli sitä hänen kurkullaan. Laula, pikkulintu. Laula pienen henkesi edestä. Sansan kurkkua kuivasi ja kuristi pelosti, ja kaikki hänen tuntemansa laulut kaikkosivat hänen mielestään. Ole kiltti, äläkä tapa minua, hän halusi kirkua. Ole kiltti. Hän saattoi melkein tuntea miehen kääntävän terää, painavan sen hänen kurkulleen, ja hän oli taas vähällä sulkea silmänsä. Mutta sitten hän muisti. Se ei ollut laulu Florianista ja Jonkilista, mutta se oli laulu. Hänen äänensä kuulosti hänen omissa korvissaan pieneltä ja ohuelta. Lempeä äiti, armon lähde. Säästä poikamme sodalta. Taltuta miekat ja seisota nuolet. Johdata päivänä parempaan. Lempeä äiti, naisten voima. Auta tyttäriämme selviämään. Taltuta raivo ja tyynnytä kiihko. Näytä tie parempaan elämään. Sansa oli unohtanut muut säkeistyt. Kun hänen äänensä vaimeni, hän pelkäsi, että Hurtta tappaisi hänet. Mutta hetken kuluttua tämä otti tikarin hänen kurkultaan, eikä sanonut enää sanaakaan. Jokin vaisto sai Sansan kohottamaan kätensä ja painamaan sen miehen poskelle. Huone oli liian pimeä, että hän olisi voinut nähdä Hurtan, mutta hän tunsi tämän veren tahmeuden ja kosteuden, joka ei ollut verta. Pikkulintu, mies sanoi vielä kerran äänellä, joka oli karhea ja kova kuin teräskiveä vasten. Sitten hän nousi vuoteelta. Sansa kuuli kankaan repeävän, ja sitä seurasi etääntyvien askeleiden vaimeampi ääni. Kun Sansa pitkän ajan kuluttua ryömi vuoteesta, hän oli yksin. Hän löysi lattialta Hurtan viitan, joka oli kierretty tiukaksi palloksi, ja jonka valkean villan veri ja tuli olivat tahrineet. Silloin taivas oli pimeämpi ja ainoastaan jokunen kalpean vihreä haamu tanssi tähtiä vasten. Ulkona puhalsi kolea tuuli paukuttajan ikkunaluukkuja. Sansan oli kylmä. Hän otti repeytyneen viitan ja kyyhötti lattialla vapisten sen alla. Hänellä ei ollut aavistustakaan, kuinka pitkään siinä oli, mutta jonkin ajan kuluttua hän kuuli kellon soivan kaukana kaupungin toisella laidalla. Ääni oli matalaa, pronssista kuminaa, joka nopeutui jokaisen lyönnin myötä. Sansa mietti, mitä se mahtoi tarkoittaa, kun mukaan liittyi toinen kello ja kolmas, ja niiden äänet kantautuivat kukkuloille ja notkoihin, kujille ja torneihin, kuninkaan sataman jokaisen kolkkaan. Hän viskasi viitan pois ja meni ikkunansa ääreen. Idässä näkyi ensimmäinen himmeä häivähdys sarastuksesta, ja nyt Punalinnan omat kellot soivat liittyen siihen paisuvaan äänen virtaan, joka kantautui Belurin suurseptin 7 kristallitornista. Sansa muisti, että kelloja oli soitettu kuningas Robertin kuoltua, mutta tämä oli erilaista.
Ei hitaita surumielisiä kuolinkelloja, vaan iloista pauhua. Sansa kuuli myös ihmisten huutavan kadulla ja jotakin, josta ei voinut erehtyä. Hurraa huutoja. Sir Dontos toi hänelle uutisia. Mies hoippui avoimesta ovesta sisään, kietoi Sansan velttoon syleilynsä ja pyöritti ympäri huonetta hihkuen niin sekavasti, että Sansa ei ymmärtänyt sanaakaan. Dontos oli yhtä juovuksissa kuin Hurtta oli ollut, mutta hänen kohdallaan se merkitsi onnesta tanssivaa juopumusta. Sansa oli hengästynyt ja pyörällä päästään, kun Dontos laski hänet alas. Mitä on tapahtunut, hän kysyi. Kerro minulle. Se on tehty. Kaupunki on pelastettu. Lordi Stannis on kuollut. Lordi Stannis on painut. Kukaan ei tiedä, kukaan ei välitä. Hänen sotajoukkonsa on hajaantunut. Vaara on ohi. Tapettu, hajonnut tai vaihtanut puolta, kerrotaan. Voi noita kirkasvärisiä viirejä. Viirejä, John Keel. Viirejä. Onko sinulla viiniä? Meidän tulisi juoda tälle päivälle. Se merkitsee, että olet turvassa. Ymmärrät hän. Kerro minulle, mitä on tapahtunut. Sansa ravisteli miestä. Sir Dontos nauroi. Hypähteli jalalta toiselle ja oli vähällä kaatua. Ne tulivat tuhkan läpi joen palaessa. Stannis oli kaulaa myöten joessa ja hänet yllätettiin takapäin. Voi, kuinka olisin jälleen ritari, että olisin voinut olla siihen osallisena. Kerrotaan, etteivät hänen omat miehensä juuri taistelleet. Osa pakeni, mutta suurempi osa polvistui ja vaihtoi puolta ja huusi Lordi Renlyä. Mitä Stannis mahtoikaan ajatella sen kuullessaan? Kuulin asian Osnin mustapadalta, joka kuuli sen Sir Osmondilta, mutta Sir Balon on nyt palannut ja hänen miehensä sanovat samaa, kuten myös kultaviitat. Olemme vapaita, kultaseni. He tulivat pitkin ruusutietä ja jokivartta, läpi Stannisin polttamien peltojen. Tuhka tuprahteli heidän saappaidensa ympärille ja muutti heidän haarinskansa harmaiksi, mutta viirien on täytynyt olla kirkasvärisiä, kultaisen ruusun ja kultaisen leijonan ja kaikkien muiden, Marbrandin ja pihlajanpuiden, Tarlin metsästäjän ja Redwinen rypäleiden ja Lady Tammisydämen lehden. Kaikki lännen miehet, koko suurtarhan ja Casterlin kallion mahti. Lordi Tywin itse johti joukkueen oikeasivustaa joen pohjoispuolella Randyll Tarlin komentaessa keskustaa ja Mace Tyrellin vasenta sivustaa. Mutta etujoukot voittivat taistelun. He syöksivät Stannisin joukkueen läpi kuin peitsikurpitsan läpi. Heistä jokainen ulvoi kuin teräspukuinen paholainen. Ja tiedätkö, kuka johti etujoukkoja? Tiedätkö? Robb? Se oli liikaa toivottu, mutta se oli Lordi Renly. Lordi Renly vihreässä haarniskassaan, jonka kultaisista sarvista liekit heijastuivat. Lordi Renly, pitkä keihäs kädessään. Kerrotaan, että hän tappoi itse Sir Kayard Morrigenin kaksintaistelussa, samoin kuin toistakymmentä muuta mahtavaa ritaria. Se oli Renly. Voi niitä viirejä, rakas Sansa. Olisinpa ritari.